sukupuolivähemmistöaiheisen kysymyksen. Sitten otamme yleisökysymyksiä. Ja mielellään myös toivoisin, että keskustelun aikanakin vähän yleisö huutelisi väliin, jos ärsyttää oikein paljon. Tämä olisi toivottavaa. Ja todellakin kiitoksia kaikille osallistujille. Vaikka hiukan oli ongelmia saada koko arki kasaan, mutta ei tässä ollut pelkästään ehdokkaiden tällä kertaa, vaan vähän myös meidän kommunikaatio-ongelmia ilmeisesti. Ja niin, kiitoksia, että olette Jyväskylän sadan tapahtumassa mukana. Tänä vuonna on kaikenlaista, meillä nyt on vaalit tulossa, jossa pyritään tietysti vaikuttamaan oman järjestömme asioihin, ja kesällä sitten myös Half Pride, jossa sitten varmaan kovasti huudellaan, mikäli asiat ei mennyt meidän tahtomme mukaan. Mutta nyt annan puheenvuoron eteenpäin, eli esittelykierros. Kertokaa lyhyesti itsestänne, puolueistanne, lempiväreistänne, lemmimiestänne ja mieluiten myös se, että minkä koette ajankohtaiseksi kysymykseksi juuri nyt seksuaali- ja sukupuolivähemmistöä. Terve. Martin Sirpa Äänekoskelta. Mosa sanoi piipaksi. Edellisen kerran mä olin täällä vaalitilaisuudessa 4 vuotta sitten Huttusen Piritan kanssa järjestämässä Drag King Showta. Se oli hauska ja mukava tilaisuus. Mitä oli lempivärejä ja lemmikkiä? Lemmikkiä ei ole, lempivärini on punainen. Olen ollut politiikassa pitkään mukana ja yhdenlainen maailman kansalainen ja mahdollisimman monipuolinen, yhdenvertainen, suvaitsevainen ihminen. On todella mukavaa olla täällä. Oliko riittävän nopeasti? Kiitoksia. Anteeksi, Vasemmistoliitto. Hyvää iltaa. Mä olen Sonja Kekkonen. Luonnollisesti lempiväri on punainen, koska puolue on SDP. Ja opiskelen valtio-oppia, olen yhteiskuntatieteiden kandidaatti, kaupungin valtuutettu Viitasaarella, josta olen kotoisin. Ja tällä hetkellä näissä vaaleissa tärkein kysymys, joka liittyy seksuaalivähemmistöihin, on ehdottomasti se, että meidän pitää saada sukupuolineutraali avioliittolaki, joka kohtelee kaikkia pariskuntia yhdenvertaisesti. Moi. Mä oon Joanna Kurki. Monet voikin tietää, että täällä nyt ei niin paljon vanhoja sepalaisia ole kuin mitä mä ajattelin, mutta olen kuitenkin ollut joskus aikaisemmin aktiivisesti siinä paikallisessa, toiminut muun muassa ryhmänvetäjänä siellä. Että nyt olen mukana Piraattipuolueessa sen takia, että mä haluan pitää huolen siitä, että ihmisillä on oikeus sanoa niiden omat mielipiteet, ja jos tarve vaatii, niin tehdä itsestään hölmöjä julkisesti. Että ihmisillä täytyy olla oikeus siihen, ja sitten myös täytyy olla oikeus esittää mielipiteitä asioista, jotka on todella tärkeitä. Että mä en halua lähteä siihen, että asioita kielletään, vaan sen takia, että ne on epämukavia tai että ne on inhottavia tai muita. Ja mitä tulee tuohon avioliittolakiin, niin jos olette sattunut huomaamaan meidän puolueen vaalimainoksen täällä päin, niin se näkyy isolla siinä vaalimainoksen alalaidassa. Eli me ollaan kaikki ehdokkaat Keski-Suomessa sitouduttu siihen oma-aloitteisesti ja tälleen. Se ei ole virallisessa puolueohjelmassa, vaan ehdokkaat, jotka haluaa, niin on sen saanut allekirjoittaa. Löytyy piraattivaalit.fi-sivulta tämä julkilausuma. Ja Piraattipuolue siis. Hei kaikki, mä oon Jouni Vauhkonen, olen täällä Jyväskylässä toiminut kaupunginvaltuutettuna ja nyt toimin puolueessa nimeltä Vihreä Liitto, josta työkaverini Anna Morin sanoo osuvasti, että se on Suomen homomyönteisin puolue. Meidän tavoitteisiin kuuluu se Oraksen aloite avioliittolakiin ja itse pidän ihmisoikeuksia äärimmäisen tärkeänä kysymyksenä. Se on meille vihreille ykkösluokan kysymys. Viharikoksiin tulee puuttua. Tulevalla hallituskaudella olisi äärimmäisen tärkeää, että saataisiin lakiin kovennuksia siitä, että jos käydään ryhmien kimppuun. Moi, mä oon Laaksonen Ville ja edustan Muutos 2011 puoluetta. Itse olen henkilökohtaisesti erittäin arvoliberaali ja ajattelen, että tuon sukupuolineutraalista avioliittolaista pitäisi ehdottomasti järjestää kansanäänestys, jotta kansalais päättää, mitenkä Suomen kulttuuria kehitellään tulevaisuudessa. Ja sen lisäksi omia tärkeitä agendoja on
edullinen energia, jolla voidaan turvata edullinen hyvinvointi tulevaisuudessakin. Moikka kaikki, mä oon Esti Pöysti, mä oon kokoomuksen ehdokas, ammatiltani sairaanhoitaja ja tosiaan hyvin nuori ehdokas täällä meidän kokoomuksen porukassa ja kaikista homomyönteisin, joten sen takia olen täällä. Ainoa. Tästä on hyvä jatkaa. Nimi on tosiaan Asmo Maanselkä, tunnettu näissäkin kysymyksissä keskustelevana henkilönä. Sen takia mä päätin tulla tänne, koska mä haluan face to face keskustella tästä kyseisestä kysymyksestä teidän kanssa ja en pelkää erimielisyyksiä, niin kuin olette varmasti huomanneet. Tärkein seksuaalipoliittinen kysymys varmaan tulevalla hallituskaudella tulee olemaan avioliiton säilyttäminen instituutiona, joka kuuluu vain naiselle ja miehelle. Ja meillä on arvo lähtökohdasta tätä mieltä. Kiitoksia. Kristillisdemokraatti. Mulla on oma. Hyvää iltaa. Mä oon Suomen kommunistisen puolueen edustaja Satu Simonen ja asun Keijonkankaalla ja olen tuolta Pohjoista Keski-Suomesta kotoisin, ja se Sonja nykyään vaikuttaa eli Viitasaarelta ja siellä toimin kaupunginvaltuutettuna nykyisin seuraa enemmän ehkä tätä Jyväskylän kunnallispoliittista elämää. Mä oon siis 38-vuotias ja mulla on puoliso ja kissa ja mä oon SKP:n Kypärämäen osaston varapuheenjohtaja ja toimin keskuskomitean, siis puolueen keskuskomitean jäsenenä. Tämän lisäksi aiheeseen liittyen niin mä olen Euroopan vasemmiston HLBT-työryhmän jäsen, tai englanniksi se kuuluukaan GLBT-työryhmän jäsen, ja yhdessä meidän puolueen pääsihteeri Juha-Pekka Väisäsen kanssa. Mä oon pitänyt kanssa vaaliohjelmassani esillä näitä meidän puolueen yleisiä vaaliteemoja, eli perusturvaa, perusoikeuksia, joihin mä katson kuuluvan myös nämä ihmisoikeudet, eli tämän sukupuolineutraalin avioliittolain eli tasa-arvoisen, tai sitä kutsuu sitä tai myös yleiseksi avioliittolaiksi. Hyvää iltaa kaikille. Minä olen Petri Toivola. Edustan täällä Suomen Keskusta-puoluetta. Olen kotoisin Pohjanmaalta, paikasta missä ei tunnetusti ole homoja ollenkaan. Ja minulla on kotona 3 lemmikkiä, 3 täysi-ikäistä heteromiestä. Asun siis 4 nimen solustolla Kortepohjassa. Ja eläimiä olemme kyllä. Minulle tämä sukupuolivähemmistöjen tasa-arvokysymys on osa myöskin laajempaa kokonaisuutta. Ja mä toivoisin, että vastaisuuden varalle sana avioliitto poistettaisiin lainsäädännöstä kokonaan ja tilalle tulisi parisuhdelaki. Ja samalla myöskin kannustan sitten taas kirkon puolella, minun mielestä siis kirkko ja valtio tulisi mahdollisimman pitkälle erottaa jo näiden kysymysten takia. Samalla myöskin omassa kirjoissani tietysti kannatan sitten tätä sukupuolineutraalia avioliittoa liittymistä.